Είναι ένα μεμβάρο, joka sitten rauhoitti jo useamman rauhoittuneen tämän herranäisjohtajan tekemä laulu. Valvomisesta hyvin, hyvin keskeinen laulu, 232. Ei ole kovin usein veivätty, mutta se on huomattu, että se on hyvin harras rukouslaulu samalla koskee tätä valvomista. Olavi, osaatko sä tätä? Se löytyy tästäkin. Heksu 232. Heksu. Kolme ensimmäistä. Ei kun kokonaan laulu. Ei näin hyvällä ole osa päästä. 232. Eikö tässä ole paljon? Tässä on viisi säkeistä. Henksusta, sinä otat virsistä, älä... Ai jaa, anna. Pien muista, että se talo on ollut. Ehkä joku. No niin, tuossa on lain kanssa. Oi jos voisin valvoa kiusauksissani, muista Herran puoloa, katta himojani. Oi jos kunto tarkka ois, vartioimaan mieltä, etten poikkeaisi pois kaitaiselta tieltä. Oi jos voisin valvoa ahdistuksissani, yksin Herran katsoa, Getsemanestani. Aina voittaa raskahan elatuksen huolen, kantaa pilkan karvahan, väistää synnin nuolen. Oi jos voisin valvoa rukouksissani, totuudessa armoa pyytää Herraltani. Oi jos voisin hengessä kiittää Jumalani, publikaanin vierellä puuta auttajani. Oi jos voisin valvoa sana viljellessä, kuulla Herran tahtoa aina nöyryydessä. Saada hengen voimia, uutta palavuutta, välttää väärää oppia, ulkokullaisuutta. Koilemaan valvomaan soisin oppivaasi, Herran sanan uskomaan koko sielustani. Siihen auta minua, rakas Jeesukseni, kysy voiko nukkua kesken taistojen.